Morjesta! Sinä olet saapunut ohjelmaan nimeltä Videosäkki. Minä olen Ville ja minä olen täältä kanavalta Videospace. Ja minä tänään aion unboxata teille paketin. Nyt on vain yksi paketti, mutta se on sitäkin hekumallisempi paketti. Mennäänhän heti suoraan asiaan. Tämä paketti on tämmöisellä mystisellä Arrow Video -tarralla varustettuna. Ja mä oon tosi onnekas, että nyt ennen Brexittiä tää sattui tulemaan niinku mun postiin. Mulla on vielä yksi saakelin paketti tulossa UK:sta ja saa nähdä, niin jääks tää tulli hoteisiin sitten. Mutta onneks tää saapui sitten kuitenkin just ennen kuin tulee tää tuomiopäivä. Joten avataanpas tämä Arrow Video -paketti sitten ja katsotaan, mitä herkkua tämä paketti tänään meille tuo. Jos kuulkaas, tämä saksi sen ilon meille suo. Kyllä se varmaan suo. Se jotain tuossa. Joo, ii, perhana. Joo. Onpa sitkeä sakeli. Niin. Ehkä olisi voinut avata tää. Noniin, sakeli. No lähteehän se auki sitten. Nonni. Potki, pistää poika lähtää hantti. Oi. No mikä se sieltä tuli? Tulla tupsahti Tremors. Kyllä, Tremors, elikkä väristylsiä. Miksi mä sanoin väristylsiä, oli sen takia, koska siinä VHS-versiossa, mikä mulla joskus oli, mitä mä katsoin monta kertaa, siellä luki väristylsiä siinä tätä kasetissa. Mutta tämä ei todellakaan ole VHS-versio. Tämä on tuliterä 4K Ultra HD Arrow Videon Super Hyper Special Up the Ass Extras ja Glorified kansilla varustettu turboahdettu Mega Ahteri Edition, mitä ikinä onkaan, joo. Avataas ne oikein kunnolla muovit tästä ja katsotaan, mitä tää bad boy pitää sisällä. Kaikkihan tietää Tremors-elokuva, eli tässä näyttelee toi Kevin Bacon ja sitten toi... Hän unohdin sen nimen, se lukee varmasti tässä. Fred Ward, joo. Kevin Bacon ja Fred Ward näyttelee tämmösiä veijareita, jotka tekee hanttihommia tuolla jossain maaseudulla USA:ssa. Ja siellä alkaa tapahtua mystisiä kuolemia, koska ihmisiä tuntuu kummallisesti katoavan sitten, vailla mitään ilmaista syytä. Lopulta käy ilmi, että siellä maan alla menee semmosia olioita sitten, mitkä saalistavat ihmisiä. Eli kyseessä on varsin onnistunut monsterielokuva. Kyllä, katsotaas ensin, mitä tää oheismateriaali pitää sisällä. Eli meillä nyt on tuttuun Arrow Special Paketti Edition meiningillä. Tuttuun semmoisen meiningin, meillähän on tietysti Tremors. Oi että, Tremors juliste. Tää on tää ihan alkuperäinen, kaikille tuttu julistetaide, mikä oli suomalaisessa VHS-säkin kyllä. Tää pitäis jokaisen tietää. Sitten tää on tää uudesta Arrow-videotyyliin, kun he tekee uusia kansia. Tää on oikein hieno uudelleen tulkinta kyllä tästä. Tää on hienompi kyllä kuin mun mielestä kuin tää vanha. Arrow-video, niin niillä on kyllä hyvä maku noissa uusissa kansissa, vai mitä? Heittäkää kommentti. Sitten meillä on joku tämmönen, mikäs tää edes on? Onks tää joku... City of Perfection, 1902, Established Population 14, Elevation 2305. Onko tää on joku tämmönen, en mä tiedä, mikä tää niinku, täällä on joku monster, American Graboid, täällä on niinku tämmönen läpileikkaus tästä monsterista, joo, ihan mielenkiintoista. En tiedä mikä tän virka on, mutta ihan mielenkiintoista oheistuotetta tämäkin on, kyllä, sitten, joo. Kyllä, American Graboid. En ole ikinä kuullut, että niitä sanotaan tommoset, mutta pakko kai se on uskoa, helvetti. Joo, eli ja sit meillä on tuttuun Arrow-videon tyyliin tämmönen mahtava bookletti tästä niin kun, elokuvan tekemisestä ja kaikkea stilliä ja tämmöstä haastetta. Tää on näitä, mitä mä lueskelen sitten iltasin sitten sängyssä, mutta näitäkin on kertynyt niin pirusti, että kuka näitä kerkee lukee, mutta hei, mun mielestä se on tärkeä olla, koska kyllä joskus sen kerkee lukea sitten. Nämä on yleensä hyvin kirjoitettu. Nämä on onks nämä Cass Balloonin kirjoittamia vai ei? Kuka sitä on koostanut? Jos mä nopeasti löydän sen siitä. Kim Newman, se on se semmonen hassun näköinen rillipäinen
brittiäijä kyllä, mikä monella haastattelulla on ollut tuolla Kim Newman. Se on kans hauska äijä. Äijä tota noin, niin vähän niinku se ohi. Mutta joo, anyway. Siinä on toi bukletti ja sitten tietysti se tärkein, eli 4K Ultra HD julkaisu. Eli mitä meillä täällä on? Ultra HD. Kyllä, siellä on Ultra HD ja sitten on bonus disc. Vittu ja saatan. Bonus disc on tota noin niin Blu-ray sitten jo. Tästäkin näkee sen, että siis tämähän on julkaistu erikseen Blu-rayna ja 4K:na, että nämä ei tee semmosia komboja. Ja mun mielestä se on ihan hyvä ratkaisu kyllä, koska niin kuin Ultra HD on meikäläisen valinta kyllä sitten, että tässä se DVD on yleensä ihan turha sitten. Ja mä veikkaan, että useimmat elokuvaharrastat kyllä niin kuin niillä on jo Ultra HD-vekottimet himassa, että niille se ei varmasti ole mikään ongelma. Tähän on meillä jotain tämmösiä, mitä nää on? Jotain tämmösiä lobbycardseja, mielenkiintoista. Joo, lobbycards. True Romance. Mitä vittu, jos tulisiko True Romance Ultra HD? Vittu se olisi kova, se olisi ihan sikako. Enter the World of Ultra HD, Arrow Video and Arrow Academy. Toivottavasti tää on vähän niinku lupaus tulevasta. Sitten taas uusi lobby card. Tremors on siinä. Ja takapuolella on tommonen. Taas juttu, sama juttu. Lobby card. Sama juttu. Ja sama juttu. Yes. Siinä oli tää tosiaan tämän julkaisun sisältö sitten fyysisesti. Ja katsotaas vielä sitten, mitä tämä pitää sisällään, noin niinku nää levyt sitten. Että. Eli totta kai meillä on Ultra HD-versio tästä hienosta, hyvästä monsterileffasta. Ja sitten meillä on täällä New 4K Restoration from Original Negative, approved by Ron Underwood, mikä on tää ohjaaja. New audio commentary by Jonathan Melville ja Making Perfection a brand new documentary by Univar Pictures interviewing key cast crew and from the franchise including Kevin Bacon, Michael Gross and Adriana Richards, Ron Underwood, Brent Maddock and S.S. Wilson. Aftershocks and Other Rumblings newly filmed on-set stories from associate producer. Digging in the Dirt, a new composer's Ernest Truth and interview. Pardon my friends, a newly assembled compilation of overdubs from the edited for television version. toi on hauska ekstra. Noin aina hauskaa noin, mikä on sensuroituja versioja, mä tykkään. Creature featured, an archive compilation of on-set camcorder footage showing the many making of the Graboids. Electronic press kit, theatrical trailers, and so on. Elikkä tosiaan tässä on sikana kaikkea. Ja sitten disc kakkosella on interviews and short films. An hour-long interviews from Making Perfection with Ron Underwood, Brett Maddock and S.S. Wilson, jadi jadi. Outtakes with optional introduction and commentary. Three early short films by the makers of Tremors, remastered in high definition. Okei, stop motion horror comedy classic recorded live. Wow. Eli siis tässä on lyhyt filmejä näiden tekijöitä. Niin toi on mun mielestä erittäin hieno bonus kyllä. Ja toi on semmonen, mikä meikäläisen sydäntä todellakin lämmittää. Tämä on ehdottomasti, siis nyt jo mä tiedän, että tää on ihan superhyvä paketti. Ja tässä tulee kunniallinen lisä tonne mun, jos näette tonne mun Arrow-video hyllyyn kyllä. Hieno paketti, upea mahtava paketti. Ja tähän varmasti palaan muodossa tai toisessa sitten joko Video Space-kanavalla tai Videotalk-kanavalla, joten pistähän Videotalk-kanava seuraukseen sitten, jos ei sulla jo oo. Joo, pistetään sitten siihen. Siksi aikaa, sitten täällä on kaksi filmiä, täällä on toinenkin filmi vielä. Ja mitäs tämä mahtaisi olla? Crash! Tämä ei ole se bändi, vaan tämä on David Cronenberg-filmi Crash.
Oi, oi, oi. Ja kuten kuvasta näkee, 4K Ultra HD-versio, eli samankaltaisesta herkkupallerosta on kyse kuin tuon Tremorsinkin kohdalla. Kyllä, Arrow on pistänyt kyllä niin kuin todellakin pannut parastaa. Ja harmi kyllä, niin kuin nyt tämä UK:sta tilaaminen vähän vaikeutuu. Mutta katsotaan nyt, miten aika näyttää sitten, kuinka se kehittyy se tilanne. Mutta nämä nyt on saapunut ja näistä pitää nauttia kyllä. Samalla lailla käydään läpi, että mitä tämä boksi pitää sisällään, kun toi Tremor. Ai että, meillä on tämä Crashin juliste täällä. Eli jälleen kerran meillä on alkuperäinen, tämä on tämä uusi juliste, tämä. Ja sitten tämä on se alkuperäinen juliste, vähän tylsä tämäkin kyllä mun mielestä tämä alkuperäinen juliste. Mut täytyy kyllä sanoa, että mun mielestä siinä Saksa Editionissa oli hienompi juliste kuin tässä Arrow-videossa. Siinä on se valtatie, se muija haarovaleista kuvattu, mutta niin kun, en mä tiedä en mä tiedä mikä päätös se on, mutta anyway, ei toi huono. Sitten meillä on buukletti ja tämähän on maalauta paksu kuin saakeli hirven kulli. eli täällä on jälleen kerran niin kuin faktaa leffan tekemisestä, ja tämähän oli hyvin kontroversiaalinen elokuva. Jos te ette tiedä, mistä Crashissa on kyse, niin itse asiassa mäkään en tiedä. Siis mun mielestä mä oon ehkä nähnyt sen, mutta mä en todellakaan muista. Siis saattaa, että mä oon nähnyt tämän silloin, kun tää oli elokuvissa oikeesti. Mutta tässä on joukko tyyppejä, jotka saa kiksit siitä, seksuaaliset kiksit siitä, että ne on autokolareissa ja ne käy siellä nussimassa kolaripaikolle. Kuulostaa erikoiselta. Ja tää on todellakin, tää on Cronenbergin erikoinen filmi kyllä, että niinku tää on kyllä semmonen niinku tosi what the fuck. Ja näitä elokuvia, että ihme kyllä, että miten nää on ikinä edes päässyt tekemään sitten tämmöstä leffa. Mä en oo ihan varma, muistaakseni tää oli NC-17, mikä tarkoittaa siis Jenkkien ikäraja 18. Että se on niin kuin todellakaan ei ole perheen pilteille sitten, ja yleensä se on kaupallinen itsemurha sitten USA:ssa julkaista se, mutta vankkumattomat elokuvan tekijät niin tapaavat tehdä. Sitten mitäs meillä on itse tässä boksin sisällä sitten, Crash, joo. Meillä on jälleen kerran lobby guardseja, oh yeah. Nää ei oikeastaan labikaissa, nää on vaan tämmönen niinku stillejä leffoista. Mä itse asiassa oikein tiedä mikä näiden funktio on, mutta näistä vois pelata, näillä vois pelata jotain pelikortti, jotain niinku tiedätkö niinku korttipeliä. The Duce Tapes, eli tää mainos. Joo, tämähän on tullut Arrowilta, joten toivottavasti se True Romance on oikeasti tulevaa ohjelmistoa. 4K, please! Olen 4K True Romance! Olen 4K True Romance! Sitten meillä on yksi Ultra HD-levy, toisin kuin Tremorsissa siinä oli kaksi levyä. Mutta ilmeisesti tässä ei ole niin, tämä ei ole niin packed with extras, että tämä on mennyt kaikki yhdelle levylle. Meillä on Uncut NC-17-versio, niin kuin mä sanon tämän NC-17-versio. Ja meillä on audiokommentari Adrian Martinin, joku film schooler, haastattelua Susinski, executive producer Jerjus Thomas, composer Howard Shore, muuten sama äijä, ketä teki Lord of the Ringsinkin. Ja sitten joku casting director Deirdre Bowen, harmi että ei ole David Cronenbergin kommenttiraita. 2019 Guja Aavit, David Cronenberg ja Mikko Mortensen at TIFF. En tiedä mikä on TIFF. 96 Kuoja A with David Cronenberg ja source novel writer J.K. Ballard at the National Film Theatre in London. Behind the scenes footage ja contemporary press interviews Architect of Pain, the Cronenberg project, brand new video essay, Crash 18 minuuttia short film originally broadcast as a part of BBC review series starring J.K. Ballard. Ja two short films inspired by J.K. Ballard. Ja two Cronenberg short films, The Nest at the Suicide of the Last Jew in the World in the Last Cinema in the World. Okei, 2007 vuodelta nämä. No, mielenkiintoista, joo. Kyllä, ja Fold Out Double Sided Poster, no sen te näittekin joo. Eli kyllähän tässä ekstraa piisaa, että ei saakeli. Millä vitun ajalla mä kattelen esimerkiksi nuo kaikki Tremorsin tunnin haastattelut? En millään oikeesti. Tää on rasittavaa, mutta hei, come on. It's a dirty job, but somebody's gonna take out the trash.
or take out the garbage, joo. Semmonen oli mun Arrow-videoboksi tällä kertaa. Hei, kuulkaas, toivottavasti nautitte tästäkin boksista. Meikäläinen aina unboxaa, kun saapuu uutta hekumallista staffia tänne meikäläisen ranchille kyllä sitten. Että tota noin, niin toivottavasti pysytte mukana. Kertokaa mulle, mitä mieltä olitte. Ja hei, tässä on mun shoutoutti sitten näille supersättin jäsenille. Että jos haluat liittyä jäseneksi, niin paina liity-nappia. Siellä on 3 eri tasoa. Tuki ja uijuijui ja supersäkki. Että tsekkaa, mitkä ne on. Ne edut siitä. Siellä on ohjeet ja kaikkea sitä. Joo, siinä on mun supersäkki jäsenet sitten. Ja liityhän sinäkin. Ja tuota noin, niin mitäs muuta mun piti sanoa. Että tässä on kyllä upeat leffat sitten. Että meikälän lähtee nyt varmaan jompaa kumpaa näistä sitten katselemaan kyllä. Kumpi sinun mielestä, jos nämä olisivat sinun sinun mail calli, niin kumman sinä katsoisit juuri nyt sitten? Pistä meikäläiselle kommenttikenttää. Ja kuten aina, niin muistahan sitten pistää tykkäystä, tosi paljon tykkäystä ja liittyä kanavan jäseneksi ja tilata kanava, jos tämä ei ollut vielä tilattu. Lupaathan sen ja pistä peukkua kyllä. Hei vaan, siinä oli tämänkertaiset videot ja palataan taas uusissa asioissa sitten tulevaisuudessa. Ja nyt sinä menet ja vietät hyvää päivää sitten, hyvän loppupäivän tai jos tämän ilta, niin menehän nukkumaan ja herää virkeänä sitten. Meikäläinen lähtee katselemaan. Vilimeen, moi!